Moi, mä oon Benjamin Ola ja mä oon harrastanut ja opiskellut musiikkia yli 10 vuotta eri soittimen parissa. Tän aikana mä oon kerännyt esiintymään niin monessa upeassa tapahtumassa, kuten Tampereen Työväen Teatterin isolla näyttämällä esitetyssä Hullu Prinssi -musikaalissa, jossa olen soittanut sähkökitaraa. Ootko sä kiinnostunut kitaran soittamisen aloittamisesta tai kenties edennyt semmoiseen pisteeseen harrastuksessasi, josta et tiedä minne päin mennä? Mä uskon, että mä voisin ottaa just sua. Pidän kitaratunteja Lempäälässä tai myös vaihtoehtoisesti etänä. Mä voin opettaa sulle monipuolista soittotekniikkaa, kaulatuntemusta, asteikkoja ja improvisointia. Sekä sun suosikkibiisejä ja eri tyylejä, kuten rockia, heavyä, bluesia ja poppia. Hinnastoa, lisätietoja ja ilmoittautumista varten tsekkaa lisätiedot. Nähdään tunnilla.